Mikä? Tietsikka. Mä oon liostanut sen sinne. No tää toista voi vaan liikuttaa. Ostitko sä yhden tietsikan? Joo. Kun täällä tippu toinen tai vaikka. Mikä tää on, Kalle? Se on semmonen medical kantti. Niitä pitäis olla. Näitäkin on 2. No niin, mä oon ostanut niitä. No tarttiko vielä? Eiks koskaan saa pitää hauskaa? Sillä ettei muut tiedä. Nää 2 ruutuista, ne ei liiku sen takia, että niissä ei oo ketään niissä ohjaamassa ne tyyppejä. Siis jos te kuulitte tästä. Kyllä sen tiedät, missä on ketään. Häh? Kyllä sen tiedät, missä on ketään. Markus. Toi kuvaa. Jaa! Nopea. Stop that! Meidän kaverit tulee ehkä kohta ja nekin pelaa. Jos sä ymmärrät. Epäillä. Ihan kunnolla. Hei. Ihan kunnolla. Hei, kato polttoainetta tähän. Riittääköhän tää yhteen takilliseen? Joo. Tämä. Tähän iso. Joo. Joo. Ehkä pikkuhetkeksi. Niin, Ja semmonen, joka vie ihan sairaassista. Tämmönen pikkukannella on iso kone. Se kone vielä vie ihan sairastista bensaa. Tai dieselin. Otetaan kausi, koska Voinko mä poistaa jotain näitä maasta? nope. Koska meillä loppuu tila. Haittaako se? Ei vedetä 3 kovaa. Koska mun pitäis ostaa vielä aika paljon kamaa. Markus! Mitä? Eipäs kamotella. Hyvästä. Okei. Vetää Markus kohta. Tässä on kaikki.